Hello. Greetings from Finland to all my over 320 subscribers, and thank you all over the world. All over. Terveisiä täältä lumen ja sateen sekaisesta säästä. Talven ensimmäinen lumiukko vilkuttaa teille. Ja kiitoksia kaikille, on yli 320 tilaajaa jo, että on tosi mahtavaa. Tosiaan täällä tuo lumiukko oli ihan helppo tehdä, koska tuo lumi oli niin vetistä. Mutta saa nähdä kuinka kauan se siinä pysyy, ennen kuin sulaa, koska täällä sataa tosiaan aika reippaasti vettä nyt. Bye bye. Moikka.